Okei, tässä on nyt pari Mylar-pussia. Toinen on tehty oikein ja toinen on tehty väärin. Eli katsotaan ensin tätä hyvin tehtyä. Eli se on ihan täysin kivikova, hapeton. Eli vähän niin kuin kahvipaketti. Se on ihan kova koputettaessakin. Ja sehän on saamattu tuota ylhäältä käsin. Eli tavarat sisään ja sitten ruvetaan saumaamaan. Saumauksessa on käytetty ihan tämmöistä suoristusrautaa, koska se on aika näppärä apuväline tässä näin. Eli ei mitään muuta kuin rauta kuumaksi ja tuosta sitten rupeaa saumaamaan pätkä kerrallaan. Kannattaa jättää pieni kulma auki tänne, mistä voi vaikka, itse käytin imuria, rikkaimuria, jolla imin ilmat pois ja sitten tuosta sitten lopuksi vielä saumasin yhden pätkän tuosta kiinni, jolloin se jää sitten tämmöiseksi tiiviiksi siinä vaiheessa. Ja tässä on tämä toinen, mikä on epäonnistunut ja tästä huomaa, että tämä ei ole hyvä. Sauma ei ole pitänyt. Siellä pääsee ilma liikkumaan sisällä. Eli tämä ei ole hyvä, eli tämä pitää oikeastaan sitten saumata uudestaan. Ja sehän on oikeastaan vielä ihan pelastettavissa oleva juttu. Eli tästä voi oikeastaan niin leikataan vaikka kulman auki tuosta ja samalla tavalla imurilla imeä ilmat pois ja sitten tuosta saamata tuosta kulmasta vielä pussin kiinni. Niin silloin sen sauman pitäisi pitää sen jälkeen ja toivottavasti tulee hyvä lopputulos.